Moro vaan kaikille. Moro. Ja kuvata tietenkin Logitsin kanssa täällä tällaista Clash of Royale ja Äläkö vielä hyökkäistä. Elikkä Friendly Battelee. Ja meidän lähdin nimi on Suomi-pojat. Mä olisin ready, oot sä? On. Mulla on aika huono tukki. No sä voit olla. Noniin, saa. Oho. Mä aloitin vasta eilen. Mut mä laitoin ihan väärän paikkaan. Toivottavasti. Mä oon tänään Logitsilla yöllä. Kello on jotain jo. Katsotaan sitten myös illalla vähän. Tänään tehdään jotain kannaskapelivideoita. Kuvataan tuolla. No en mä sano sitä niin. Logitsi on vähän parempi tässä. Mä vaihdan kohta sen mun tyyppi. Mulla on huono tyyppi tällä hetkellä. No mullakin. Ei se haittaa. Mä otin vähän. Ei sen pois. Ei. Mä laitan vielä pois. No se olikin hyvä pois. Jos tästä ääni kuuluisi jotain pitäis. Tuossa. Yes! Ihan sen. Äsken tuli tasapeli tästä yksi. Pitäis tuosta on Friendly Battleen nyt kuvaa. Mikä se on? Tuhottais. Double eliksiä. No niin. Puhutaan asioita sen eliksiä. Mitä? Pomppari. Vois puhua ehkä vähän kovemmin. Pomppari. Jos saa siellä vähän kauempana. Mitä puhutaan nyt? Tuu sä tänne. Oho. Oho! Fireball. Kirjapallo. Se on aika hyvä peli. Aika nice. Mä voin tuossa. Sen takia tää on hyvä peli. Mitä riivi? Tällä kertaa mä voin. Joo. Äsken moro. Joo, nyt otetaan uusi Friendly Battle. Otetaan 10 asti. Millä levyllä sun archerit? En mä edes tiedä. Et sä käytä niitä? Käytä. Käytä. Hei, laitetaan molemmat archerit. Ei. Mäkin laitan työntä. Ja archerit. Mulla on huonompi giantti. Aja. Sulla on 3 levy. Jonka. Mä en edes huomista äsken sen. Mä pelaan Skeleton. No. Mitä päivää nyt pitkä? Ei tullut vähän aika video, mutta ihan se. On ollut kipeänä vähän. Joskus 2 viikkoa. Ihan sama olisi siinäkin voinut tehdä, mutta. Ai niin me tehtiin se yksi video, mutta piti lisätä joku tili, kun se oli liian pitkä. Voi vitsi. Vasta 2. Miksi et käyttänyt niitä tohon mun Mihin? pikkubessiin? En mä tiedä. Tuo. Minionit oli jo hyviä. Sä oot liian OP. Mistä mä olisin voinut tietää, että sä just siihen laitat sen sun välkkyyriin? Tarpeen heittelyssä jotain. Yksi skeletoni juoksee tulla. Ei enää.
Joo. Onko? Miksi et hyökkää tänne toiseen? Mä tiedän. 30 sekuntia loppuun. Mä annan kyllä sun niitten tuoda ton yhden. Kannattaa olla tän minipakka. No se meni turha artsut. Viisi minuuttia on kestänyt. Voitaisiin ehkä tehdä 3 klippi tähän. Ei jaksa. Sori. No ääni on jotenkin. Niinpä. Tän Friendly Battlen jälkeen tää video oli tässä. Niin. Ehkä Mutta ei se tänään vielä ole loppu. Ehkä kohta tulee, siis jonkin aikaa tulee toinen. Nyt teen mini-Pekka sun... Niin mitä? En. Mitä sä olit sanomassa? Joten sun minipekka. Oho, miksi mä nyt jaan tuohon keskelle lontoon? Keskelle kaikkea. Niin. Ei, Ipe! Se olisi moi moi. No ei. Se oli moro. Moi.